kaupassa oli ennen semmoset loisteputkivalaistus ja lähdettiin hakemaan ihan energiansäästöä hommia niissä. Ja päädyttiin sitten ledeihin ja tietenkin hän oli jo vanhat valaistukset, että alkoi olla vähän semmonen paloturvallisuusriskikin. Takatiloissa pidettiin luksit, niin kuin valon määrä pidettiin samana, juttattiin valojen määrää niin kuin kappaleissa ja kylmiössä meni ennen 1600 wattia, tällä hetkellä siellä menee 240 wattia. Kaupan puolta, niin siinä on varmaan puolet vähemmän menee nyt. Kyllähän täällä on ihan selkeästi, niin tässäkin, niin on paljon valoisampaa ja myymälässä on myös ihan selkeä, että on valoisaa, ei välky eikä vilku mikään lamppu, niin kyllä se tuopii semmoisen paljon vakuuttavamman myymälän ilmeen. Meillä työntekijät on ottanut tosi hyvin vastaan, että ovat sanoneet, että nyt näkee tehdä töitäkin ja on ihmetellyt tätä, että meillähän on valkoinen oikeastaan tuo yläkerta. Ennen luulen, että se on ollut ehkä vähän kellertävää. Mut nyt niin kassalla se huomaa tosi selvästi, kun tuossa on meillä kassoilla nyt ne ledit niin kuin kirkastanut sitä tosi paljon. Itse olen huomannut, että tämä on paljon pirteempi ja jaksaa paremmin, silmäkin tykkää enemmän. Että tässä on tosi paljon parempi ollut työskennellä. Tuonne kun katsoo käytävälle välillä, niin monta kertaa ajatellut, että joku on unohtanut oven tuonne ulos auki, kun tulee, mutta se onkin ihan vaan... Siellä on kirkkaampaa kuin ennen. Et kyllä sen huomaa ihan selvästi, että on parempi valaistus kyllä. Näkee ihan selvästi paremmin. Ja sitä kautta tulee se, että ei tule semmoista päänsärkyä ja semmoista, että joutuu niinku siristämään pahemmin. Ja kyllähän se siihen vaikuttaa ihan selvästi. Tehdään se on millä välillä pitkää päivää, niin siis ihan kaikkien silmien jaksamiseen ja tämmöiseen on kyllä tosi iso tekijä. Entiseen valaisuun verrattuna niin onhan tää huikea ero, että tämä pöytälamppu, vaikka mulla tämä nyt tällä hetkellä päällä onkin, mutta tällä hetkellä ei tee yhtikään mitään, että noin on sen verran, antaa kyllä valoa tänne toimistolle. Meillä on asiakkailta tullut positiivisia kommentteja, myöskin ihan samalla lailla, että on tosi kirkasta, ei liian kirkasta, vaan on niinku valoisaa. Varsinkin sitten myöskin siitä, että on otettu nämä ympäristöhommat huomioon, niin siitä on tullut asiakkailta positiivista palautetta. No on tämä selkeästi kirkkaampi. Et sen huomasi heti, kun tuli oikeastaan tuosta ovista sisälle. Katso tänne, niin on tämä tosi valoisa ja mukava valo. Kyllähän tämmöistä luontoihmistä aina saa hyvälle mielelle se, että täällä tämä ekologisuus on ajateltu. Että sama on aivan, kotona on aivan sama homma, että ledeillä hoidetaan ulkovalaistus. Että sehän selvä ympäristöajattelua ja säästämistä. Säästöjä tullut aika lailla jo nyt, niin se on tosi hyvä, että laatu paranee ja kulu pienenee. Kyllä se maksaa itsensä takaisin, varsinkin tämän kokoisessa kohteessa. Minä suosittelen ehdottomasti Winledia ja Vetur Oy:tä muillekin, että jos haluatte säästöä paremman kauppailmeen, niin ei muuta kuin ottakaa yhteyttä sitten, niin homma toimii. Meikäläisen paku tietenkin.